Minä olen saanut kasvaa uskovaisessa perheessä. Minä olen ollut vuoden vanha, kun minun vanhemmat on tullut uskoon. Ja minä olen siitä lähtien tavallaan uskoasioiden mukana kulkenut vanhempien kanssa kokouksissa aikoinaan. Sitä silloin siihen aikaan käytiin monta kertaa viikossa kokouksissa ja jopa pyhänä oli kaksi kokousta. Ja minä sille jatkuvasti olin mukana jopa lauluharjoituksessa ja semmoisessa. Ja sitten minun henkilökohtainen uskoon tuleminen tapahtui sitten kouluaikaan. Eli minä olen ollut ehkä noin 90-vuotias ja Niilo Ylivainio oli silloin Varkaavassa helluntaiseurakunnassa paimenena. Ja hänen aikaansa sitten minä tulin uskoon ja sen koen sen uudesti syntymisen. Ja se oli, vaikka minä en ole silloin nuori poika oli vielä, mutta tuntui älyttömän kevyelle. Minä muistan sen vielä tänäkin päivänä sen, kun se kokouksesta menin kotiin, ja että mitenkä tuntui kevyelle, kun se Jumalan kosketuksen jälkeen, että on saanut syntin anteeksi, vaikka minä mikä syntinen siinä mielessä on vielä kerinä olla paljon. Mutta se jäi mieleen se uudessa syntyminen. Ja sitten semmoinen ilo Herrassa ja hirmuinen into todista. Minä muun muassa välitunnilla koulussa todistin koulukavereille. Ja minä pein kirkkoja siellä. Ja sille se, niin kuin se alku meni siinä. Ja siinä meni ihan muutamia vuosia sitten, että olin niin kuin siinä seurakunnassa mukana. Mutta sitten siinä nuoruudessa se uskohomma vähän niin kuin kylmentyi, jää kokouksessa käymiset ja semmoiset. Ja sitten minä olin sitten muutaman vuoden siinä nuoruuden ja armeijan aikaa niin kuin vähän niin kuin hulua vaan teille. Ja kerran niin armeijasta tullessa, Kajaanista tullessa, niin menin Kuopioon kaverin kanssa tanssipaikalle. Ja minä siellä sitten olin, niin mulla sisäisesti tuntui, että minun paikka ei ole täällä. Vaikka minä niin kuin ihan tiete tahtoon halusin niin kuin olla niin kuin erossa Jumalasta, että minä niin kuin vähän välitin koko asiasta. Mutta siinä on niin kuin semmoinen kokemus, että Jumala piti kiinni silloinkin, vaikka minä itse olin tiete tahtoihin ihan niin sanotusti huluvavan teillä, että minä tein mitä halusin. Mutta tämmöisiä kokemuksia on sitten sitä väliltä, että koin, että niin kuin minun paikka ei ole sillä tanssipaikalla. Että minä en niin kuin kuulu tänne sisäisesti, vaikka minä niin kuin tavallaan ulospäin ajattelin sitä ja näytin sitä, että minähän en mitään usko eikä Jeesusta tarvitse. Mutta sen huomasin monessa asiassa sen, että se niin kuin Jumala piti kiinni ja siellä on itsellä semmoinen taustalla semmoinen niin kuin vähän niin kuin takaportti tai ajatus, että jos minä vaikka vielä tulen uskoon uudelleen ja uudistun, niin esimerkiksi semmoisia mitä syntiä en semmoista tehnyt mielestäni isompaa, että minä joudun sitten niitä selvittämään. Niin semmoinen pien pelko oli kuitenkin, että en halua semmoista tehdä, että jospa se vielä hyvin niin tulen uskoon ja uudistun vielä uudelleen, niin joka tapauksessa vaikka tällä tavalla yritin näyttää ulospäin semmoista, mutta sisällä oli semmoinen, että siellä oli sitä Jumalan pelekkoa kuitenkin. Ja sitten rupesi Jumala minua kuhtumaan niin kuin uudelleen. Se oli 82, sitten olin vapaaseurakunnan kokouksessa ja siellä kehottivat sitten, että kuka haluaa lähteä Jeesusta seuraamaan, niin minä silloin ajattelin, että minä haluan uudistaa Jumalan kanssa liittoni ja minä silloin uudistun ja sen jälkeen olen sitten käynyt vasta kasteella ja olen sitten liittynyt vapaaseurakuntaan ja Jumala on ihmeellisesti pitänyt minua tiellä ja vaikka on ollut ylä- ja alamäkkeen, mutta tässä ollaan ja halutaan edelleen Jeesusta seurata.